Tiinalle Pukoski. Mä oon pikajuoksija ja mä oon 23 vuotta. Ja mä oon tällä hetkellä opiskelen Vaasan yliopistolla viestintää työtä. Työtä en tee nyt mitään urheilun lisäksi. No oikeastaan mä tulin suoraan yleisurheilua, että mulla ei hirveästi mistään muista lajeista ole kokemusta, mutta nuorempana tietysti paljon monipuolisemmin sit näitä yleisurheilulajeja tuli tehtyä. Mitään muuta en oikeastaan kokeillut. Mä sanoisin, että uskoa itteensä. Vasta niin kuin aina sanotaan, että jos uskoo itteensä, niin pystyy mihin vaan. Mutta se on niin kuin oikeastaan aika pitkälti totta. Että se on mun mielestä tosi tärkeää, että pitää vaan niin kuin uskoa itseensä. Sit tietysti pitää harjoitella, oikeasti harjoitella hyvin ja paljon ja tai niin riittävästi. Ja sitten oli se, että just oman valmentajan luottaminen toinen. Että oikeasti se on se läheisin ihminen tässä hommassa, kenen kanssa tätä tekee, niin siihen pitää luottaa ja oikeasti kertoa sille, vaan sille pääsee eteenpäin, sen se osaa auttaa sua, jos kerrot sille oikeasti, missä sä meet ja mitä sä ajattelet. Ja sitten musta nyt neljäs vai monesko, että no just nämä elämäntavat, just se mitä sanotaan, että urheilija koko ajan eikä vaan siellä harjoituksissa. Niin just nämä kaikki nukkumiset ja nämä ne syömiset, että ne on yllättävän suuressa roolissa kaikkea, mitä tapahtuu sitten siellä kentällä. Ja viidentenä just tämä terveyspuoli. Ja ehkä jopa tärkeimpänä, että pysyä terveenä. Tietysti aina siihen ei voi itse vaikuttaa, mutta kaikki mitä sille voi tehdä, niin kannattaa